Loppu toi aika hienosti ja... Joo joo. Niin sitä mä halusin auttaa vaan. Yes! We are! I don't see the hardware, but I do see a hell of a lot of bikers. Come up! No. Mä lähden siihen jää jumiin. We gotta wait till you can slip in there unnoticed. Should give you the time to plan a route to the gas tank you're rigging up to blow. Really? You get a better view from the top. Nää kontrollit vähän liukkaita, no niin lopeta se sääntäily. Mene sinne. Jonkinlainen vesitorni ilmeisesti. Go on up, boss! This is high enough for me! No, okei, okay. Pitää vaan niinku mennä tarpeeksi lähelle, ei tarvitse painaa mitään, okei. Okay. Tänne. Ja minnes mun pitää nyt ampua? Okei, okay, hyvä kuitenkin. The time is right! Go on, my son! What are you waiting for? Go over there! Get in amongst it! But Trevor... I told you, if they catch you, I'll have you dead before the torture gets too unpleasant! Mitä mun pitää ampuus? The ATV can only take you so far. Park it and don't let them spot you. Can you see me, Trevor? Trevor? You see me? No, sure. Mitä mun pitää kattoa, jos mulla mitään haju? Can you see me? Is it all seen? Over by the road. Tien yläpuolella vai? Where? Is it? No, korkealla. Trevor, you see me? No, en. You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something. That's me! That's me! Aha. Don't shoot! En mä kyllä näe sua edelleenkään, mutta ihan sama. Mitäs sitten? Pitääks mun nyt odottaa jotain? Se tuntuu, että tästä ei tule yhtään mitään. Standing under the control tower. Oh, okay. Mä nyt näen jotain, mutta vaikka mä itse näen, niin mitä pelissä näki jotain. There! There's a guy there, Trevor! Guy? What guy? Niin, right there! Can you see him? My vision is failing me. This isn't a good time for that! A man, you say? Täh? Ahaa, eiks mun pitänykkään pukkeet? Tää oliks toi niinku... Look where I'm pointing! He's right there! Oliks joku rekomissio vai? Ei, kyllä tässä pitää ampua kyllä jotain. He's there! You see where I'm pointing? No, I don't see anything. Mä onko huono kulma vai? Look where I'm pointing! He's right there! Oh. En, kun mä en nähnyt sua alun perinkään missä. Pitää taas... Look where I'm pointing! He's right there! YouTubesta pitäis lunta, että kun mä... En mä näe niinku mitään missä. He's there! You see where I'm pointing? No, I'm not. Joo, that... Look where I'm pointing! Saadaan. He's right there! Missä helvetissä ne on? Look where I'm pointing! He's right there! Kohteita on yksi. No mitä varmaan kattoo YouTubesta? He's there! Mulla ei oo mitään haju. You see where I'm pointing? Joo, mä katon netistä. Pitäis takki tilaakin vielä takasin kohta. Look where I'm pointing! Okay? Look where I'm pointing! He's right
Okei, kun mun pitänyt katsoa sinne vuorien yläkulmaa. Katoin ihan vilkosen YouTubesta, niin... Ihan tänne... Junaradan viereen, se on jossain ihan tässä näin. Mä en tiedä, onks muuten puusit tossa edessä. Look where I'm pointing! It's right there! Siinä videossa kyllähän selvästi näkyy, mutta... Miks mä en näe? He's there! You see where I'm pointing? Sä sanot... Look where I'm pointing! He's right there! Et sanottiin kyllä, että... tossa vai? Good kill, Trevor! Joo. Hurry it up, Ronnie! Vähän aikaa kesti. Shit! I hear an engine! They're gonna see that guy you shot! Maybe if you shoot those lights on the tower, he won't be so obvious! It's coming! Quick! Quick! There's one! It's all going off if they see that body! And there's the other. You got him! Yes. Now don't shoot the guy in the van until he stops and gets out! Hold fire! We gotta see what he's up to! Jaa, tää on tämmönen tehtävä. Milloin mä saan ampua? I think he's just calling the dead guy! You can erase him now! He's out of the van now! Do him! You should have seen the look on his face! Aha. Wait! A guy came out of the control tower! Get him quick! Missä? You gonna take him? Missä muka? No täällä. This ain't a joke! And they all came tumbling down! Vittu! Oh no! Bottom of the tower! Another guy's on his way! Clean shot, Trev! There's another guy at the top of the tower! He's probably looking for his buddy! So long, sailor! Kuinka paljon näitä on siellä? Get your sights back on me, Trev! I'm scared! Please, just cover me! Missä sä oot? Tuleeks näitä vielä lisää? En mä näe suokaa missä. Oliks tää nyt tässä? Mä en jaksa tämmösiä leikkejä yhtä. Liikkuuko se tyyppi jossain? Ei, mä en nähä sitä siitä jätkästä vielä vilastakaan. Siihen tietysti puhuu kuitenkin koko ajan jotain jossain. Onks mä oppu tovalla? Voi. Miksikö se tosta välittänyt mitä? No, oliks tää muka tässä nyt? Ei tää on antanut mun lupaa kyllä lähteäkään vielä minnekkä. En tiedä, onks mitään hyötyä, mutta... Mä osut tuohon. I got you in my sight, so get a move on and plant that bomb on the gas tank. I'm on it, but there's a guy coming out of that building, I think. I can hear him. Oi, oi. Ai se oli siellä. Nyt kun mä tiedän yhtään missä näin on hankala. Shit! He's coming out the far door! Häh? There's a second guy coming out of the building! Good kill, Trevor! Wow. Vähän jännä. I'm fixing it! Don't let him sneak up on me, okay? And watch out for the tank! It'll go up if you hit it! I think someone's coming! Shit! This is it! He clocked me! Shit! He's on to me! Missä? I don't see anything. Näkyy valoa jossain. No, have mercy! Please! Don't! Please! Don't! Don't shoot! Viitto, mä olin liian hidas. Toivottavasti tää ei olisi koko paska-alusta.